niin, iltaa kaikille. Mä olin tässä justiin kohta, tai on justiin laittamassa tässä vähän vettä. Että pystyy keittämään kunnolla vähän vettä. Että saatas niin kuin tätä. Mä saan kahvia ja sitten huljuttaa varpaita nytten, niin sen takia mä otan tästä vähän vettä, niin se onnistuu mukavasti tälläin, kun mä otan tästä. Eli oikein mukavaa. Mä oon niin kuin tiistai-iltaa kolmanneksi viimeistä. Kaksi yötä enää jouluun on ja se olisi kohta niin lähellä toi joulukin tossa, että pitää ottaa tästä iltalääkekin nytten ja laittaa vähän likaisia astioita tonne astianpesukoneeseen, täytyy ihan luikauttaa tossa ihan kohta ja sellaista, että mä ajattelin jotain leipää pistää vähän mikrossa, pyöräyttää vähän leipää, jos ottais leipää mikrossa ja pyörättäis vähän sapuskaa, pikkusen jotkut iltapalaleivät mikrossa. Niin eiköhän ne siitä sitten tuu mukavasti. Ja taas tosta vähän kylmää vettä. Noin. No ei se kylmää vettä ollut kuin lämmintä, mutta ei se mitään. Ajattelin, jos pyörättäis vähän leipää mikroon. Leipää, mikroon vaan. Säteilyttäis vähän juustolla, hyvää juustoa säteilyttäis tuossa mikrossa leivän kanssa. Tää on niin hyvää juustoa tää Litvin yksi, ei oo niin kermanen tää maku, tää on niin, onks tää Oltermanni vai mikä tää juusto oli, niin tää on ihan loistavan makusta juustoa, että siinä on niin pehmeä ja hyvä maku, ettei tule semmonen äklö kermanen maku. Mä inhoon kermajuustoja. Vaikka kaikissa juustossa on kermaa, mutta ei ne maistuu hirveesti kermassa, niin on niin vähän sitä siinä. Että ne ei ole runsaskermaisia juustoja. Ajattelin tuohon luikauttaa ainakin tämmösen kannikan, tommosen kannikkapuolikkaan tuohon nyt luikauttaa tuohon. Maalaispiipaleita! Tässä on tällainen maalaisviipalepussi. Sitten on tämmönen toisenlainen maalaisviipalepussi. Kaksi erilaista Vaasan maalaisviipalepussia. Nyt ei siitä nyt sen enempää siitä asiasta, mutta nyt mä laitan siihen juustoa päälle ja eiköhän sillä sitten saada tämä ilta mukavasti, kun mä sen iltaleivän tähän laitan tähän. Ehkä se pitää ottaa tällä vielä, kun tää on tämmönen leivän puolin kannikas tämmönen näin, niin se voisi tästä halkasta, tästä pyöräyttää näin. Tässä näin, niin tästä saadaan. Tadam! Mä sain kaksi leipää siitä juustolla sitten ja eiköhän se siitä sitten mukavasti maistu, kun mä laitan siihen juustoa joukkoon, niin eiköhän se mukavasti maistu sitten. Maistu toi leipä sitten maistuvalle sitten. Ja sellaista. Ja kohta mä saan tuohon kahvia, missä ei ole kofeiinia, niin ei ainakaan piristä. Se ei tule meikäläistä piristämään ollenkaan toi kahvi. Kahvi ei piristä. Ja sitten mä saan tänne sitä kintun huljutusvettä. Mä saan siihen ja ei pääse saa kahvi, ei, että onneksi on tommoista kahvia, että saa kahvihamma, jos kahvihammasta kolottaa. Perkkule, kun se piti nyt lähteä lattialle niin saatanasti. Miksi kaiken pitää olla niin saatanasti lattialla? Mä en vaan ymmärrä. Et jos tekee mieli kahvia ja kahvihammasta kolottaa, niin hommaa itsellesi tällaista kofeiinitonta kahvia, niin voit kelloa katsomatta juoda kahvia iltaisin. Eikä tarvitse miettiä, että se piristää. Ei voi juoda kahvia, vaikka kahvihammasta kolottaa, kun kello on niin myöhään, kun se piristää. Mutta tämä ei piristä, vaan antaa sinulle kahvinautinnon. Oikean kunnon kahvinautinnon. Lähtee ainakin se
se kahvihammasta ei korota sen jälkeen enää, kun saat kahvia. Se on se nautinto siinä, se kahvin nautinto. Näin. Ai että, kun se on loistavaa kahvia ilman kofeiinia. Ja kahvinautinto on valmis. Se on 5/5. Suosittelen. Ehdottomasti suosittelen. Meikäläinen suosittelee ehdottomasti, että lähtee kunnolla, että oikein lähtee siitä kahvia. Saat kahvi, saat sen kahvikolotuksen pois, että jos tekee mieli kahvia ja huomaa, että kello on niin myöhä, että et viittis ottaa kahvia, silti kahvihammasta kolottaa, niin sit sä huomaat, että ai niin, mullahan kahvia, mikä on kofeiiniton, niin voit ihan rauhassa vetää kahvia ilman mitään huolen häivää ja sellaista menetään klökit tosta naamariin, mitä mulla oli vähän klökiäkin tässä vielä, niin mennään noin klökit tosta kans naamariin, niin sitten ei tarvitse sitten ihmetellä niin kuin sitä, että voiko kahvia ottaa vai eikö ei. Vittu, toi klöki on hyvä. Klöki on kyllä sen, se on mainio toi klöki. Maistuisko klöki varmaan sullekin? Noin, nyt on kintun huljutusvesi valmis ja kahvit on valmiina. Ja sit kun mä luikautan tän sapuskan tonne mikroseen, niin sit se on mikroseen, niin sit se on, sitten paletti on täysin valmis tuolla mikrossa, niin kuin valmis sapuska on sitten valmis. Tähän vähän aurajuustoa pikkusen laitan pintaan, niin juusto on tähän leipien päälle, niin eiköhän sillä sitten setti oo sitten valmis. Ääntä kohti nautittavaksi. Näin. No saatana, kun se on lattialla. Aurajuuston ei pitäisi lähteä lattialla, mutta ei kun se vaan kun se lähtee, niin sä et voi muuta kuin katsella, kun se luikahtaa lattialle. Ja sit sä voit todeta, että sinne meni, että pätkähti. Mitä nyt pystyt tekemään? Mitä et voi auttaa, etkä voi tehdä mitään. Et voi seivata, et voi mitään tehdä, kun se pätkähtää lattialle. Silloin kun tietty asia lähtee lattialle, niin sä et voi muuta kuin katsella ja ihailla. Katsella vaan ja miettiä, sinne meni, että pätkähti. Mitään asialle ei voi tehdä. Että asialle ei voi mitään tehdä, kun se menee. Silloin kun se lähtee lattialle, kun tietty asia luikahtaa lattialle, niin sille ihminen ei voi silloin yhtään mitään. Se lähtee, niin se lähtee. Ja silloin pitää toivoa, että pelätä niin kuin toivoa ja pelätä pahinta, ettei tapahdu mitään sen ihmeempää. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille ja oikein rauhallista joulun odotusta vielä tästä, että kohta se joulukin ovella on sitten, että se on jo hiipumassa ovelle ja kohta se joulu siellä ovella koputtaakin jo aika runsaasti siellä ovella, se koputtaa kohta se joulu, että se on niin lähellä se joulu, että se kohta se siellä jo ovea koputtaa, se joulu meinaan. Meinaan siihen malliin, että ei mitään rajaa. Mutta ei tässä ollut mitään muuta, meikä se on mennyt hyvin. Nyt tuli taas katsottua Blondi tuli taloon jaksoja aika runsaasti. Että kohta on kaksi levyllistä Blondi tuli taloon jaksoja katsottu. 11 levystä, nyt on 11 levyä, nyt on kohta 2 katsottu. Kohta 2 katsottu ja niitä on vaan 11 levyä. 45 minuuttia 45 tuntia yhteensä kestää
se koko sarja plus 4 minuuttia plus 64 minuuttia lisämateriaalia. Niin siinä on katsottavaa aika lailla siinä on katsottavaa siinä niissä jaksoissa. Eiköhän siinä ole hyvin katsottavaa, kun sen katsoo sen koko sarjan alusta loppuun. Niin eiköhän siinä ole riittävästi katsomista. Mutta ei mulla sen kummempaa, niin mukavasti on mennyt tämäkin ilta, niin ei muuta kuin katsellaan ja ihmetellään. Näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.